Moikka kaikille, täällä on Catfarm ja sori kun ei tullut vähän aikaa videoita, koska mä en jaksanut tehdä niin paljon niitä. Mutta huomenna tulee ainakin uusi video. Mä lupaan sen. Koska nyt tulee uusi. Mä teen sen videolle. Niin ja se yksi toinen yllätys, joka siitä tulee viikolla. Sunnuntaina tai ei sunnuntaina. Perjantaina tai lauantaina. Niin ainakin. Mä kuulin. Mä tein täällä sarjiksia. Niin kyllästynyt piirtämään vähän niinku. Niin siksi ajattelin tehdä sarjiksia. Mä oon tekemässä semmoista sarjista. Siinä vaan niinku joku. Ja tässä on yksi sarjis. Mä voin tehdä videon mun sarjiksista, kun ne kaikki ovat valmiita, kun mä haluan. Mä teen sarjiksen niistä. Niin mä teen sarjiksen niistä. Sarjiksista videon. Eli, niin. Eikä huoleko. Mä oon niin pahoillani, ettei ole tullut vähän aikaa videoilla. Muistakaa tilata mun kanava, jos ootte uusia. Nähdään ensi videossa. Se olisi tältä erää. Moikka ja muistakaa painaa nappulaa. Moikka!